Minulle tyypillisiä sähköpostin loppukuittauksia. Tämä on henkilö nimeltään Jani. Terveisin Hani, terveisin Jano ja terveisin Kani. Kerran lipsahti Jano perjantaina ja siitäkös vastapuolella riemu repesi. Meillä oli mentorointiohjelma Huomisen johtajat, josta helposti lipsahtaa juomisen johtajat. Ja hän lähetti varmuudeksi varmistusviestin ennen palaveria seuraavasti. Tappaminen alkaa kello 11.15. Asiakas vastasi aika nopeasti perään. En ole varma, uskallanko tulla paikalle. Onks lisää? Lapsikorotusta maksetaan enintään 3 lapasesta. Niin. Mutta yksi, mikä mua oikeasti naurat, aloitin tärkeän mailin isolle kansainväliselle asiakkaalle tuttavallisesti haille. Toi Toi on niinku ainoa